Moro ja tervetuloa tutustumaan nettityökaluun nimeltä IFTTT. IFTTT on lyhennys sanoista If This Then That, eli palvelussa voi asettaa kautta tehdä erilaisia reseptejä, millä saa esimerkiksi eri somekanavat jutteleen keskenään ja tekee asioita automaattisesti. Mä löysin tämän työkalun netistä jonkin aikaa sitten ja itse tätä tulee käytettyä erilaisiin työjuttuihin tehostaen hommia. Ja jotkut omat reseptit on vaan oman mielenkiinnon takia. Mä ajattelin esitellä teille tämän nopeasti ja näyttää yhden hyödyllisen reseptin täältä, mikä auttaa esim. Yrityksen somen hoitamisessa tai muussa sellaisessa. Mutta kirjaudutaan sisään, eli painetaan täältä Sign In ja kirjoitetaan tähän käyttäjän nimi ja salasana. No ja painetaan Enteriä, eli päästään tänne sisään. Täältä löytyy todella moneen tarkoitukseen reseptejä. Eli täällä voi itse käydä selailemassa ja katsomassa ja valitsemassa oman reseptinsä sitten, mitä haluaa tehdäkin. On todella kattavasti. Tai sitten voi tehdä oman reseptinkin, jos haluaa. Ihan kuinka vaan itse haluaa ja pääsee sinuiksi tämän ohjelman kanssa. Itse olen käyttänyt vaan valmiita reseptejä tähän mennessä, koska niitä löytyy todella paljon. On kuitenkin yksi resepti, minkä mä haluaisin tässä teille jakaa ja näyttää, ja se tosiaan liittyy someen. Painetaan siis täältä ylhäältä Browse, ja etsitään täältä, kirjoitetaan tähän Neighborhood Watch. Noin, painetaan Search-nappia, ja tänne tulee hakutulokset, joista valitaan ensimmäinen. Ja niin kuin nokkelimmat huomaa, tämä resepti lähettää sähköpostin sulle aina, kun joku julkaisee postauksen Instagramissa tietyllä alueella. Mennään vähän alaspäin ja etsitään tästä kartalta alue, jota halutaan seurata Instagramissa. Mä haluan valita seuraavaksi alueeksi siis Tampereen Sorsapuisto, eli mä kirjoitan tähän Sorsapuisto ja painan nappia Search. Se löytää mulle Sorsapuista, mutta alue on vähän väärä, eli painetaan hiiren nappi pohjaa ja valitaan oikea alue. Noin. Plussasta ja miinuksesta voidaan vielä säätää vähän alueen kokoa. Eli tämä on vähän liian suuri alue, eli painetaan plussasta, niin alue pienenee. No, mutta tämä taas on näköjään liian pieni alue, koska mä haluan seurata Sorsapuiston aluetta, niin palataan miinuksesta edelliseen alueeseen. Noin. Alue on valittu ja sen jälkeen vaan painetaan Add ja resepti on tehty. Täältä näin. Nyt meillä on resepti, joka lähettää sähköpostin aina, kun joku postaa Instagramiin julkisen kuvan Sorsapuistosta. Kannattaa tutkia, millaisia erilaisia reseptejä täältä löytää, koska niitä on, niin kuin sanottua, todella paljon. Resepteillä pystyy tehostamaan hommia isolla kädellä ja saa aikaa sitten muihin hommiin. Ja niin kuin IFTTT:n slogan kuuluu, laita internet toimimaan puolestasi. Kiva kun olit mukana. Nähdään taas.